joka ilman muuta olisi suosikki, mutta sieltä vikoo puuttuu ja Ruuskanen. Ja sitten Antti Ruuskanen kilpailua, voidaan sanoa ylivoimaisesti johtava. Piala Vetinen pistää ja pistää muuten pitää! Siinä on heitto! Antti Ruuskanen! Aivan mieletön veitto! Se on 88 metrinen. Anttihan täällä leipoo sellaista pullaa, että ei muuta kuin uuniin. Se on meidän jättipaukku, 88 metrinen. Antti Ruuskanen! Ja tällä otetaan jo, en tiedä onko se kulta, nimittäin pitkämään vastausta odotellaan. Se on jättiläinen tämä, 88.01. Ei tullut Pielaveden ennätystä, se on Laukkasella vielä parikymmentä senttiä pitemmällä, niin kuin Antti tuosta totesi, että kunnan ennätystä ei tule, mutta Euroopan mestaruus on kyllä nyt todella lähellä ja nyt oli nätti heitto, siinä oli kaikki kohdalla, nyt se kerrankin lähti sillä lähtönopeuksilla, mitkä Antin kädestä tuohon keihäseen tämähtää, niin se lähti sinne just siihen rakoon, kun se pitää lähteä. Ja oli mahtavaa nähdä, että se potentiaali Antilla realisoituu Euroopan mestaruuskisojen finaalissa. Aivan mieletöntä. Kylmät väreet, 88.01. Tässä on hienoa. Tässä se on, ja tätä kelpaa katsella. Neljä parasta keihäsmiestä. Ja kolme Suomesta. Oho. Zürichin kisoissa 2014 Antti Ruuskanen, olympiabronssimies, on näin myös Euroopan paras. Ja tuo Ruuskasen sarja on tänään häkellyttävä. Kaikki heitot päälle 83 metriä, kaksi päälle 86, ja se voitto tulos tänään 88.01. 40 vuoden tauon jälkeen suomalainen nousee EM-kisoissa keihäänheitossa korkeammalle korokkeelle. Antti Ruuskanen, Euroopan mestari. Ladies and gentlemen, please acknowledge our European medalists in the men's javelin.